Pitäisikö meidän käydä tekemään joku haastattelu tuolla toisella kanavalla? Käydä sitten tekemään pikku haastus. Oh, Sirve, toiselle kanavalle. User left your channel switched. Sitten valtaako 5 erää niinku, ettei niinku pelleillä, ja jos ei saada erää, niin sit vaikka... En heitä! Onks tää niinku teidän joukkojen taktiikka tähän tulevaan toiseen karttaan? Tänne jo huomaa meikä, että tää todellakin on niinku... Ei ammuta omia. Henkisesti vitun nuori. Mä en lupaa. En heitä. Onks tää... Kehitysvammat, et sä kuulet tota oikeesti. Jarno, sä lähit vahvalla pelillä tohon Mirageen, että... Jatkuko samanlainen vahva peli myös overpassissa? Joo, en mä tiedä, kyllä mä ajattelin pari kertaa meikä ampua, pitää pysyä 0-100. Näillä fiiliksillä siirrymme toiseen kanssa. Jos Jarno ottaa 5 ekalla erällä, niin... Ekalla puolella, niin... Channel switched. No, siinä jos katsojat kuulitte, että Jarnolla on selvästi pelissä suhteen.